Kaupunginvaltuuston kokous alkaa ja todetaan ensin esteilmoitukset. Esteestä on ilmoittaneet valtuutetut Olli Kokonen, Jorma Tanninen, Sini Vainio. Esteilmoitukset hyväksytty. Ja sitten varavaltuutettujen läsnäolon toteaminen. Koponen Ulla-Riikka Juvonen, läsnä. Tanninen Petri Haapanen, läsnä. Vainio Jyri Puustinen, läsnä. Ja sitten ilmoittautuminen. Läsnäolon toteaminen. No niin, todetaan läsnä kaikki 43 valtuutettua ja valtuuston kokous pidetään valtuutettujen lukumäärään ja myös kutsumistapaan nähden laillisesti koolle kutsuttuna ja päätösvaltaisena. Tämän kokouksen pöytäkirjan tarkastajiksi esitän valtuutettuja Juha Soininen ja Kari Tyrväinen. Hyväksytty.